Morjes, minä oon Teemu Dustmoversilta ja tällä kertaa meidän agendana on E90 huoltaminen. Samalla sitten vahattaa maalipintaa ja katsotaan mitä muuta sitä keksitään, eli lähdetään puuhastelemaan. The back and forth has got me so messed up, don't ignore the signs we've had enough of the whole damn thing. Alkas E90 huoltohommat, eli öljynvaihtoa tiossa, tuluppien vaihtoa, ilman suodattimien vaihtoa ja samalla sitten pikkusen kokeillaan koneen puolta pesaasta tästä. Eli tosiaan tässä on aika likainen tuo kone, kun on ajettu sillä Japanin ruuhkassa, niin otetaan sitten vielä nyt kun on vähän lioteltu ensin sitä sonttaa pois, niin otetaan ja pistetään puhdistusaineet, että jos siltä nyt lähtisi se isompi sonta sitten liukenemaan. Tää on ajettu kone kuumaksi ja nyt ennen öljynvaihtoa, niin pistetään STP Engine Flussia ja kaitetaan koko purkillinen sinne ja annetaan pyöriä vartti tyhjäkäyntiä ja odotellaan hetki. Öljyt sitten jäähtyy, kun ne on käytännössä 100-asteisia tuossa, niin saattaa melko höpöltä tuntua käsissä, kun 100-asteista öljyä puottaa päälle. Niin. Ja toki liottaahan se siellä sitten pikkusen lisseekin, kun se hetke on, mutta ja mielellään kaikki sais sitten osuakin tuonne. No, sinne män. Sitten korkki kiinni ja aato käänti. Sitten seuraillaan tässä, että miltä se tilanne näyttää. Mutta kello on nyt 10:14. Eli puolen aikaa sammutellaan auto. Sillä välin kun auto pyörii ja rumputtaa siinä, niin videolla tulikin kommenttia, että kromiosaat mustaks. Se jo toteutettiin tässä, eli nyt on munuaiset mustat ja sitten täällä on nyt sivulistatkin mustat. Eli niin vaan sieltä ensimmäinen vinkki otettiin käyttöön ja tehtiin sen mukaan. Tämä on kyllä tämä kiiltävän musta näissä listossa, niin ai että. Tämä on nätti. Sitten seuraava modi meillä on nuissa. Varmaan tietäjät tietää mitä siellä on. Meidän Facebookista ja Instagramista on jo näkynyt mitä nuo paketit sisältää. Eli mänkkejä ottakee meidän Facebookia ja Instagramin haltuun, jos haluatte reaaliajassa seurata tätä hommaa. Mutta siinä se nyt sitten rumpaltelee. Tuntuu vieläkin kone olevan sen verran kuuma, että odotellaan edelleen, että ne öljyt jäähtyy, kun nyt on pihalla niin lämmin, että ei kovin joutussa jäähyn nokka öljyt. Ja eli tulupan vaihto ja ilman suodattimien vaihto ja öljyn suodattimien ja öljyjen vaihto. Ja tutusta osoitteesta. Silloin BMW-treffien aikaan käyttiin Smithmannilta ostamassa nämä huolto-osat ja sittenpä niitä ruvettaa sinne pikkuhiljaa leipomaan paikalleen. Ja tämähän vaatii, että puretaan tuo takaosa, missä on raikkari, niin kokonaan pois, että saa ensinnäkään tuo koneen suojamuovin siitä pois. Niin otetaan ne siitä irti ja ruvetaan sinne tulupat vaihtamaan. Nyt siitä on suojamuovi pois. Ja ekan puolapaketin otin irti siitä. Se on käytännössä ihan vetäisemällä tuo päällä oleva hattu kääntyy tuolla ylöspäin. Se vaan vetästään pois tuolta. Tuolla syvällähän se näkyy tuo itse tuluppa. Öljyä sillä ei näy, eli ainakaan vielä tänne ei ole venttiilikopan tiiviste vuotanut. Toivottavasti ei ole missään näissä öljyä. Ja siinä on ykkösen tuluppa ja näkyykin olevan joskus laitettu Bossi iridiumitulupat. Näkyyköhän näistä jossain, että milloin nämä on valmistettu? Sitä Japanin huoltokirjasta ei kyllä ottanut selvää, että milloin tähän on tulupat vaihdettu, mutta ainakin värin perusteella niin hyvin pallaa, kun on tuommoinen oikein niin vaalean sävyinen ja ei siinä vaihdellaan sinne nyt ihan normitulupat tilalle. Toki kannattaa varmaan jättää talteen nämä iridiumit, jos joskus tulee jotta, niin saa ainakin hätävaralla nakata tästä tulupan tilalle, kerta nämä kaikki toimii.
hyvin siitä lähti liitin pois, kun tämä koppa nousi ylös ja sieltä lähtee. Puola pois ja niin kuin tässäkin näkyy, niin ei oo vieläkään onneksi öljyä näkyvillä. Sitten ollaan öljynsuodattimen vaihto hommissa. Eli käytetään pelkästään BMW-alkuperäistä. Ei tuu ainakaan ongelmia sen osalta. Ja näissä hintaero on yli 3 €. Ja ostako tarvikkeen vai alkuperäisen, niin mieluummin ostaa se alkuperäisen. Tuo on puhistettu. Ja tosiaan RVS siellä on, että ei tuo nyt ihan mitään älyttömän mustoa ole vielä, mutta meillä on ollut aika karstainen tuo kone, niin vaihdetaan sillä nyt niinku tässä alussa vähän tiheemmin, niin eipähän tuu sitten se osalta ongelmia. Pikkusen öljyä pyöräyttää tuohon tiivisteeseen, että se ei rupea vetämään sitä rullalle, kun laitetaan tuo tuonne paikalleen. Sitten otetaan vielä lopuksi vaihtaa ilman suodatin. Sitäkään ei tiedä milloinkaan on vaihdettu, niin uusittaa nyt nämä kaikki kerralla. Ei tarvii sitten näitten kanssa taistella. Ja sieltä se entinen vaan otetaan noin pois. Uudessa on nuoli tuossa niin ylöspäin ja no, se on siinä. Sitten kokeillaan vieläkö se lähtee kaikkien osien vaihdon jälkeen käyntiin. Ei vieläkään tässä oo sitä mittatikkua, niin odotetaan, että se saa tuolta mitattua öljyn tasoa. Joo, eikä siinä sitten. Vielä tehdään kuitenkin RVS-käsittely näihin niin uusiin öljyihin, niin on sitten ainakin varma homma. Ja nyt siltä ei enää luulisi sitä sonttaakaan irtoavan sillä, koska ei nuo öljyt ollut edes älyttömän likaiset, vaikka 2 tonnia ajettu. Mutta jotta se oli siltä irrottanut vielä. Käyttiin pikku testilenkki ajamassa aatolla ja nyt on tämmöset näkymät. On ihan lämmintä ja nyt näyttää +12 ja justiinsa rakkeita sattaa ja ukkonen on aivan piällä, niin kyllä nämä kesäkelit melko mahtavia. Ja olikka seuraavana homman nimenä meillä on se, että ruvetaan pesemään tämä E90. Nykästään siihen vahaa pintaan, niin olisi ottaa suojaamassa, kun ei ole vielä kerinyt myllytellä, niin vetää sitä nyt ees vahaa siihen, niin suojoo pahan pikkusen ja saa nuo kaikki linnusonnat pois tuolta, niin ei syö ihan lakkapintaa. Ai että se hyvin hylkkii vettä. Olisiko se vähän fusson tarpeessa? Oisko? Nykäs tähän fussot pintaan. Eiku kuivattaa ja pyyhkästään talliin fussottamaan. Haha. Ja nyt olemme tallissa. Meillä on tämmöstä Soft 99 fussoa. Fusson levityssieni. Otetaan tätä pikkusen tähän. Tässä se vähempi on enempi, eli ei kannata ahnehtia. Ja itse yleensä tulee tällainen ristiin vejettyä tätä, että menee varmasti joka kohtaan. Ja sitten ei kannata antaa kuivua tämä hyvin pitkään. Se, että koko autoa ei varmasti kerralla kannata vetää. Tai no, jos haluaa niin voi, mutta saattaa hiki tulla. Mutta tosiaan tässä on, että sen parempi, mitä vähemmän saat laitettua.
Nuu, ja sitten vaan ootellaan. Itse on tällä lämpötilalla huomannut, että semmonen 10 minuuttia maksimissaan. Niin sitten on helppo kiillottaa. Siinä se olisi nyt vahaattuna. Niin kuin minä tuossa aikaisemmin kyselin, että mitä modeja tehtäis, sitten tuli kommentti, että spoileri. Spoileri on vielä toistaiseksi maalaamatta, mutta piti sitä maalata siihen paikalleen. Spoileri tuli Smidmanilta. Ja siinä on spoilerikin paikalla. Ja putkenpäitten osalta, niin Mäkelä Akselilta. Hänellä on paljon purkuautoja. Eli kannattaa Facebookin myyntiryhmistä tavoitella, näistä Pemarin myyntiryhmistä, niin häneltä on tulossa meille uusi peräkontin lattia. Sitten sitä muokattaa ja saadaan putkia sisemmäs. Elikkä sekin homma on noteerattu. Ja ei kun vaan lisää ideoita kehiin. Näitä toteutetaan koko ajan pikkuhiljaa. Ja jos ette ole vielä käynyt Facebookista ja Instagramista kahtomassa, että mitä palikkaa meille tuli, niin nyt mänkkää kahtomaan. Juu, niin kuin minä tuossa Instagramiin jo hetki sitten laitoinkin, niin tosiaan tämä vanha suodatin. Niin tässä on leimat 30.11.11, eli 30. marraskuuta 2011. Huoltokirjan mukaan silloin on ollut kilometrejä semmonen 100 000, eli tuo on melkein 110 000 ollut tuo ilmansuodatin tuolla paikalla, niin eiköhän tuo ollut sitten ihan korkea aika vaihtoa se. Mutta vaikka itse sanonkin, niin on se kyllä vaan siistin näköinen auto ja siistimmäksi se pikkuhiljaa siitä muuttuu. Ja ehdottomasti sitten nuo Shadowline listat tuohon ja sitten, että kaikki nyt on mustaa, niin vielä toistaiseksi. Tässä on pikku yhteistyökuviota Tiiossa, mutta näyttää minusta aivan pirun siistiltä. On semmonen oikein niinku cleanin näköinen. Big Box! Ja siellä on kaikki hommat hoidettu. Tosiaan se ilmansuodati oli pikkusen vanha, että voisi ehkä vähän useammin ruveta vaihtamaan. Ja tulupistakaan ei mitään tietoa, että milloin ne on vaihdettu, koska eipä niissä mitään merkintöjä ollut. Ja Japanin huoltokirjasta minä en ainakaan ymmärrä, että mikä se tarkoittaa, että milloin ne on vaihdettu ja milloin ne ei ole vaihdettu. Mutta joka tapauksessa nyt sai itse lyö huoltokirjan merkinnät, että ne on tällä päivämäärällä vaihdettu. Niin siltä osin nyt sitten tietää jatkossa, että miten on pietty ja milloin on vaihdettu ja tällä lailla. Mutta tosiaan jättäkää niitä ehdotuksia tuonne kommentteihin, että mitä tehtäisiin autoon seuraavaksi. Myö niitä pikkuhiljaa tässä toteutellaan, mitkä on semmosia toteuttamiskelpoisia ja saadaan siltä osin sitten pikkusen autoa taas eteenpäin. Mutta kiitos kun katsoit videon, jätähän kommenttia, tykkää videosta, jos et vielä tilaana kanavaa, niin pistähän viimeistään nyt tilluun se. Myö nähdään teidän kanssa taas ensi viikon loppuna. Se on morjes!